Joo, tietenkin onnittelut TPS:lle voitosta. Ja eka erä tilastollisesti erittäin hyvä meille, että vähän oltiin tehottomia maalipaikoissa ja vähän peliin kuulumaton maali oli kuitenkin tuo ensimmäinen ylivoimamaali, että sillä lailla harmittava, että 1-0 oli, vaikka numerot näytti meille paljon parempaa ekasta erästä. Ja toinen erä sillä lailla, niin vähän meidän perisynti. Jäi kudin piippu eikä pelattu maalille kiekkoon ja sitä kautta sitten hölmöjä jäähyjä ja vastustaja rokotti niistä. Ja tietenkin 3-1 oot häviöllä kahden erän jälkeen täällä vieraskaukalossa, niin siinä mielessä pitää joukkueelle nostaa hattua, että tullaan 3-3 ja lopussa vähän oli, en tiedä sitten jännitettiinkö sitä tasatilannetta, annettiin pari aika hyvää maalintekopaikkaa TPS:lle ja mut. Jatkoajalla sitten, niin sitä meidän pitää harjoitella 4-4, kun tuntuu, että on vapaita miehiä joka puolella. Ja mut sillä lailla niin 5-5 peli meille 2-0 ja 4-4 peli 1-1 ja ylivoima-alivoima peli 3-0 turpaan. Et siinä niin hyvät yksilöt tekee hyvän ylivoiman ja meillä on ollut sarjan paras ylivoima, mutta tänään se oli kyllä aika nuhasta. Että ja tietenkin TPS teki erittäin kovalla prosentilla kakkoserässäkin 5-3 maali veto viivasta, osuu Korpikosken perseeseen ja tippuu suoraan hänen lapaansa. Ja siitä, että vähän aina miettii, että onko ne peli tavallisia virheitä, mutta kyllä se varmaan niin kuin nyt oli niin kovia yksilöitä, että se näkyy tuossa ylivoimassa, mutta ollaan nyt pisteeseen tyytyväisiä ja pelillisesti niin ei meillä niin kuin sellainen 5-5 pelissä ole, mutta se, että paljon muuta parannettavaa kyllä löytyy. Kiitos. Kotijoukkueen päävalmentaja Juha Pajuoja. Joo, tietysti pikkasen kaivelee sen pinnan menetys tuossa, mutta siihen mä oon tyytyväinen, että siinä tuli paha hetki tietysti joukkueelle, joka on ollut kriisissä ja itseluottamus vähän kateissa. Noin paha pari maalia siihen rävähti omiin, niin ei tapahtunut kumminkaan semmoista notkahdusta, vaan pystyttiin jatkaan sitä peliä ja pystyttiin luomaan vielä hyviä maalipaikkoja. Koska mä yritän kannustaa kumminkin näitä heppuja siihen, että uskalletaan yrittää, virheitä tulee, nuoria kavereita joudutaan ottaa sisään, niille tulee virheitä. Vaan se, miten me reagoidaan siihen virheeseen sen jälkeen, että otetaan aina opiksi. Ja tietysti tänään ylivoiman pelaaminen, niin kuin Late sanoi, he on ollut sarjan paras ylivoimajoukkue, molautu heikoi. Et me tehtiin tänään 3 ylivoimamaalia, niin se kyllä ehdottomasti lämmittää. Alivoimalla taisi olla 4. peli, ettei ole maalia mennyt. Ja sitten meidän kolmas Laakson johtama Vitja siinä, sillä oli erikoistehtävä tänään pelata Ramsterin kolmikkoa vastaan, ja ne hoiti kyllä sen erinomaisesti sen työn. Et iso kiitos heille siitä. Kiitos. Kyllä. Paju, ylivoima on nyt viime päivinä erikoisesti treenattu, kun se näytti aika hyvin sujuvan. No mun täytyy ihan reilisesti sanoa se, että okei, sitä on harjoiteltu, mutta kyllä jollain valmentajalla, kun on tämmöiset pelaajat siellä jäällä, niin silloin sulla yleensä ylivoima toimii. Et se on, ylivoima on aika lailla semmoinen pelaajakohtainen juttu. Onko sulla kätisyyksiä vai ei ja onko sulla luovuutta. Mutta on sitä toki harjoiteltu ja ennen kaikkea se, että semmoinen hierominen pois, vähän suoraviivaisempaa ratkaisua, niin kuin haetaan myös 5-5 pelaamisessakin, niin se tuottaa.